Tässä ohjevideossa opetellaan lisäämään helmineuleeseen. Näitä helmiä ei ole kuljetettu langassa mukana, vaan ne lisätään sitä mukaan, kun helmen vuorotyössä tulee. 2 helmen välillä on hyvä olla pariton silmukkamäärä. Sitten kun seuraava helmikierros tulee, niin se osuu täysin keskelle, kun sulla on se pariton silmukkamäärä. Meillä on apuvälineenä ihan tavallinen ohkainen rautalanka, joka on 2 kerroin taitettu. Ja mä laitan nyt tohon silmukkaan on tulossa se helmi, niin mä poimin sen tällä rautalangalla täältä. Otan sen tuohon ja sitten pujotan helmen sen avulla. Näin näppärästi. Vedän rautalangalla sen tuon helmen läpi. Ja langan voi ottaa silloin pois. Ja palauta se tänne vasemmalle puikolle. Kiristä tuo edeltävä silmukka, ettei se ole yhtään löysä. Neulo tää helmisilmukka ja vielä seuraavakin niin vähän tavallista kireemmin. Ja sinne se helmi jäi. Sitten voit jatkaa normaalisti. Kunnes taas on seuraavan helmen vuoro.